Nudensjöllikadulla kevätaurinko lämmittää, mutta kesälomalle ei vielä halua kukaan. Eivät ainakaan IFK ja maalaisserkku Saipa Lappeenrannasta. Ottelu voitot tasan yksi ja kuvion nimi on varsin selvä. Tulos tai ulos. Saipa-leirissä ei suuria muutoksia, mutta IFK nostaa takaisin viltistä Joel Peroltin ja Siim Liivikin. Myös Markus Granlund palaa jälle flunssan jälkeen. Ensimmäisen todellisen maalivahdin koettelemuksen rakentaa Stadin sunnuntailassa vierailija Saipa. Nelosketjun laituri Tomi Leivo hakee kiekon maalin takaa, syöttää rystyltä luukulle ja löytää esiin nousevan puolustaja Lauri Taipaluksen. Lämäri suoraan vasta kiekkoon ja ainoastaan loistavasti vastaa maaliltaan potkaiseva Joni Ortio pelastaa tilanteen. Hienoa torjuntatyötä IFK-vahdilta. Toisessa päässä alkaa tapahtua todenteolla vasta 12 peliminuutin jälkeen, ja silloin puhutaankin jo maalista. Simo-Pekka Riikola istuu jäähyboksissa, IFK pyörittää. Kyle Kluber tanspassaa Siim Liivikille, joka nousee vahvasti, kiertää maalille ja heittää rystyltä kiekkoa luukulle. Paikalla on oikeaan aikaan lapa jäässä Iiro Pakarinen. Kiekko sisään ja IFK kotiyleisön riemuksi johtoon. Suonenjoen mies Pakarinen on iskenyt maalin jokaisessa Saipa-sarjan ottelussa. Osumia nyt yhteensä 3 tämän kevään playoffs-karkeloissa. 4 minuuttia eteenpäin ja nähdään todella vahva yksilösuoritus. Toki tämäkin tilanne aukeaa loistavasta esityöstä, jonka uhrautuvasti tekee Roope Talaja. Pystysyöttö, josta karkaa Corey Elkins. Vaikka mailalla mukana roikkuu Saipa-puolustaja, ei Elkins ole siitä millänsäkään. Harhautukset Wiegman jäihin ja kiekko sisään loistavasti rystyltä. Komea tahtomaali ja IFK johtaa 2-0. Vaikka maali liikkuu paikaltaan tilanteessa, ei osuman hyväksymisestä jää videotarkastuksen jälkeen epäselvyyttä. Kakkoserhe alkaa tapahtua hyviä asioita myös vierailijan leirissä. Saipa pelaa ylivoimaa, kun Markus Granlund istuu jäähyllä. Brian Salcido laukoo ja eteen heittäytyvä Iiro Pakarinen pelastaa, mutta loukkaa tilanteessa. Brad Moran näkee sen ja antaa kiekon takaisin ohi Pakarisen nousevan puolustaja Brian Salcidon lapaan. Tämä ottaa ja laukoo kiekon sisään ohi hyvin pelanneen Ortion. Komea kavennus, jonka kakkosyöttäjäksi merkitään Juha Koivisto. Miehelle jo 4. pinna tämän kevään pudotuspeleissä. Vajaat 2 minuuttia edellisestä ja hurmoksessa päälle höykivä Saipa rakentaa jälleen tilanteen. Ensin tulevat Stefano Giliatin johdolla Saipan ulkomaalaisvahvistukset, kun Kanadan italialainen jättää hienosti kiekon Brian Salcidolle. Tämä tempaisee tolppaan ja on todella lähellä tehdä toisen maalinsa heti ensimmäisen perään. Tilanne jatkuu tolppaulaukauksen jälkeenkin ja Saipan raivoisa takaa on vierasfanien vinkkelistä komeaa katseltavaa. Kiekko pyörii ja IFK on tilanteessa vastaanottavana osapuolena. Tomi Jokinen passaa tässä Brian Salcidolle, joka näkee hienosti maalille nousevan Anssi Löfmanin. Kalifornian miehen syöttö on erinomainen ja Anssi Löfmanin riemu kiekon painuessa maaliin mahtavaa katseltavaa. Saipa nousee tasoihin 2-2 ja 25-vuotias Löfman iskee uransa ensimmäisen playoffs-maalin tärkeään paikkaan. Pelattu reilut 35 minuuttia, kun Saipa nousee rinnalle. Mutta IFK:n senioriosastolla on puheenvuoro käyttämättä ja kun se tapahtuu, jokainen kuuntelee. Ja Saipa-puolustus myös katselee. Mikko Kurvinen ja Joel Perol tekevät esityöt, kun Kimmo Kuhta esittelee repertuaristaan tempun numero 153. Ensin harhautus, laukaus, pakki kahville, luistelu jatkuu ja Kuhta kiertää maalin. Pieni huijaus vanhanaikaisen yrityksestä ja sitten veto taaksepäin ja sieltä nosto etu yläkulmaan. Upea maali uransa tähän kauteen päättävälle IFK-ikonille. Kotijoukkue johtaa 2 erän jälkeen 3-2. Kuhdalle pitkän uran 19 playoffs-maali. Kolmas erä alkaa ja Raimo Summanen, valmentaja Velho parhaasta päästä, on kenties teroittanut alkuhetkien merkitystä, varsinkin kun Saipa on edelleen yhden miehen alivoimalla. Kyle Klubertans antaa kiekon ylivoimakuviossa Markus Granlundille ja tämä hoitelee tilanteen rakennuksen. Nuoremmin Granlund katselee rauhassa, kun Toni Söderholm raivaa tiensä Saipa maalille ja antaa sitten kovan, oikea-aikaisen ja millintarkan syötön kapteeni Söderholmin lapaan. Upea ja äärimmäisen tärkeä maali heti erän alkuun. Söderholmille kevään pudotuspelien toinen ja IFK johtaa nyt 4-2. Saipa saa paikkansa vain hetkistä myöhemmin. Stefano Giliatti ja Brad Moran karkavat 2-1 hyökkäyksen ja kavennusmaali on todella lähellä. Venyykö Joni Ortio haamutorjuntaan vai osuuko tolppaan? No, se on lopulta yhden tekevää, sillä osumaa ei aikaan saada ja IFK:n 2 maalin johto säilyy. Lähellä on, mutta sillä ei pelejä voiteta. Saipa hakee maalia valtavalla energialla ja hakkaa toistuvasti päätään seinään, jonka kääntöpuolella lukee Ortio. Upea ilta IFK-vahdilta ja lopussa, kun lappeenrantalaiset rynnistävät ilman maalivahtia, käy niin kuin usein on tapana. Roope Talaja tykkää kiekon Siim Liivikille ja tämä karkaa maalintekoon. Rystyltä tyhjiin ja IFK:n kausi on pelastettu. Se, kuka asettuu vastaan neljännesfinaaleissa, on vielä ottelun päättyessä mysteeri, mutta IFK on pitää jatkossa parantaa, jotta voidaan haaveilla maljapuheiden pitämisestä huhtikuun lopulla. Saipalle onnittelut hyvästä kaudesta ja paikasta pudotuspeleissä. Tällä kertaa pelit päättyvät tähän.